Ordine solitaire sur ce pays! Hurraa! Työntekijät ovat tyytyväisiä ja iloisia automatisoinnista, sillä koska nykyaikana pitää aina saada parempi. The following broadcast is in Estonia. Siinä oli tämmöinen taitava, taktinen, jopa tämmöinen nerokas ohjelma taustalla hajottaa se kommunisti. Öhtulehden toimittaja sanoo, että Suomi haluaa. Tämähän oli aivan älytön väite. Nykynuorison lempitanssia ovat disco, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. 1, 2, 3, 4. Nostamme reilusti polvia. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon. We love it!